Hei ja tervetuloa jatkamaan tätä matkaa tavoitteena elämä. Tänään meillä on 18. päivä ja aiheena meillä on elämän kokeminen yhdessä. Itse olen semmoinen aika kokemuslähtöinen ihminen. Olen opiskellutkin tämmöistä psykologiaa, jossa meillä oli myös yhtenä tutkimuskohteena tämä kokemukselliset asiat ja erilaista kokemustaustoista olevat ihmiset, niin olen aina kiinnostunut ihmisten kokemuksista ja itsekin niitä haluan toisten kanssa jakaa. Niin kuin meillä on suomalainen sanalaskukin, että jaettu ilo on kaksinkertainen ilo. Ja elämä on tehty meille jaettavaksi. Me saataisiin jakaa sitä yhdessä toisten kanssa. Ja seurakunta on oivallinen paikka sille, että me saadaan jakaa meidän elämää joidenkin kanssa. Me saadaan kokea semmoista syvää yhteyttä toisiimme. Oikeastaan usko vie meidät vielä syvemmälle kuin ehkä monet muut ihmissuhteet. Koska me jaetaan joku niin olennainen asia meidän elämässä, että meillä helposti tulee semmoinen syvä yhteys muiden uskovien kanssa. Ja se onkin meidän elämässä tärkeää, että me saataisiin jakaa sitä meidän elämää toisten kanssa. Mikä tuossa jakamisessa sitten voisi olla tärkeää? Ja ajattelen ainakin, että siinä on tärkeää aitous. Että me ollaan aidosti läsnä toisillemme. Että me ollaan niin kuin, ja myös ollaan nöyriä siinä, että me tunnistetaan omat ehkä virheemme ja ollaan valmiita myös kuuntelemaan, mitä toisilla on sanottavaa. Mutta tärkeää myös on se armollisuus, että me ei aseteta itseämme toisten yläpuolelle, vaan nähdään, että meillä kaikilla on virheitä ja Jumala armahtaa meitä. Ja se armon osoittaminen seurakunnassa, se on myös meidän tehtävä. Sillä tavalla me saadaan osoittaa rakkautta. Kun me hyväksytään kaikenlaisia ihmisiä meidän yhteyteen, niin kuin Jeesuskin hyväksyi. Jeesus tunnettiin siitä, että hän on syntisten ystävä. Ja tästä meidätkin olisi tärkeää tunnistaa, että me rakastetaan ihan kaikkia ihmisiä, vaikka me tai kuka tahansa meistä ei oikeastaan tuota rakkautta ansaitsisikaan. Mutta yhdessä seurakuntana me voidaan kasvaa, me voidaan tunnustaa meidän virheet ja mennä eteenpäin ja kokea sitä syvää yhteyttä ja löytää oma paikka. Tätä on minusta se yhdessä